Messutaloissa näkyy suomalaisten sisustussuunnittelijoiden ja huonekaluvalmistajien kädenjälki. Villa Ilo on tunnelmallinen, valoisa ja valkoinen. Sisustuksesta on vastannut Maskun kalustetalo. Valoisa uusi koti odottaa asukkejaan. Mistä on lähtenyt sisustuksen suunnittelu liikkeelle? No hyvin paljoltihan se lähti meidän perheen tarpeista, eli neliöt ja tämä kaikki avoimuus ja valoisuus oli se, mitä me haluttiin. Ja tietenkin kun meillä on 2 pientä lasta, niin myöskin tätä tilaa. No sitten kun lähdettiin miettimään sisustusta tarkemmin, niin haluttiin semmoista vaaleita ja ajatonta ja linjakasta ja skandinaavista suunnittelua. Ja sitä kautta sitten meille löytyi Maskun kalustetalot yhteistyökumppaniksi. Ja ollaan oltu kyllä kauhean tyytyväisiä, että tosi upea kokonaisuus ollaan saatu aikaiseksi. Minkälaista väriskaalaa lähditte hakemaan? Ihan valkoisen rinnalle etsittiin vaalean ja ruskean beigen eri sävyjä. Ja oikeastaan siitä lähtökohdasta myöskin tämä Pohjanmaan kalusteen sohva nyt on tässä, minkä päällä me istutaan. Tämä on tosiaan meille ihan vartavasten räätälöity siellä Pohjanmaan kalusteessa. Mitä tarkoittaa räätälöity sohva? No se lähtökohta meillä on ollut niin, että matkustellaan mun miehen kanssa aika paljon ja tuolla matkoilla ollaan nähty semmoisia isoja lounge-sohvia. Joo. Ja sieltä se oikeastaan on lähtenyt, että tämä sohvan syvyys on kunnollinen, oikein pääsee pitkälle istumaan ja selkänoja on korkea ja sitten tässä päällä on nämä isot heittotyynyt, mihin voi sitten uppoutua. Teillä on myöskin hankittuna aika iso ruokapöytä ja ruokapöydän ääressä haluatte viihtyä isolla porukalla. Kyllä. Meillä on kohtuu pienet suvut ja kun ne molemmat laitetaan yhteen, niin mahdutaan ihan hyvin, että tuohon pöydän ympärillä mahtuu 12 henkeä, että siinä voi sitten jouluna nauttia yhdessä.